Keilailu ei sulle ole koskaan ollut pelkästään harrastelua, vaan kilpaurheilua. Mitä mieltä sä oot, kun tuolla uutisoitiin aika isostikin tästä yhdestä squashin pelaajasta, joka sanoi, että keilailu ei ole urheilulaji? No tietysti näin. Ammattilaisena täytyy ihmetellä tuommoisia lausuntoja, että tietysti sen voi panna varmaan nuoruuden piikkiin ja ymmärtämättömyyden piikkiin, että kyllähän keilailu, vaikka se ei ole semmoista äärimmäistä fyysisyyttä vaativaa, niin kuitenkin vaatii erittäin hyvää kestävyyskykyä ja fyysistä kuntoa sekä teknistä osaamista. No miksi ihmiset ei ymmärrä sitä? No tietysti se on tavallaan vaikea ajatella sitä, että mistä kaikesta se tulos koostuu, koska periaatteessa kuka tahansa, joka menee keilahalliin, niin pystyy sen kaadon heittämään. Se ei vaadi niin semmoista äärimmäistä kertaonnistumista, vaan tuommoisessa yhdessä sarjassa jo, tai sanotaan tuommoinen 6 sarjan kilpailu, mikä on tyypillisin kilpailumuoto, niin siinä sisältää noin 100 heittoa. Ja jokaisessa onnistua ennen, että voi pärjätä. Nimenomaan. No, mikä lajissa koukutti niin kuin sinut silloin? Olin nuori poika, niin että tuo vaatii jotain. Silloin mulla oli vielä muita lajeja, eli nuoruuden lajit oli vähän rajumpia, niin silloin jo mielessä vietä, että kun mulle tätä ikää tulee, niin tuo olisi kyllä varmaan kiva laji. Ai jaa, tää oli uusi tieto mulle, mä en edes tiennyt